oikein täysmiinus, kirraa kaiteelta. Jarru 3, lyhyt vasen, nopea ylinyppy sumppuun. 3, notkosta lyhyt oikein kun heittää. 6, lyhyt oikein täys. 8, oikein hidas. Ja vasen täys. 5, 3 ollaan perässä. Oikein jarru 5, pitkä vasen hidas, tiukka sisältä. 4. Vasen tosi hidas, mene sisältä kivi. Huomio 3, pitkä oikein hidas aukeaa ja kirja tosi hitaaksi. Ja pitkä nyppy, lyhyt vasen K ja asfaltille. Huomio 100. Nyppy oikein hidas risteen takaviisto, tiukka. Ja vasen tosi hidas sisältä pidä. 3, oikein hidas sisältä silta. Ja vasen nopea. 3. Huomio. Vasen eri kirraa vähän ja aukee. Jarru 3, oikein serpo tiukka. Pidä 2, vasen serpo tiukka sisältä. 6, oikein serpo tiukka aukee ja kirraa vähän. Lopussa sisään. Heti vasen 4, vasen serpo. 7, lyhyt oikein serpo tiukka, pidä. Heti vasen serpo. 6. Pirun pitkä oikein tosi hidas. Mene. 160. Lyhyt vasen serpo. Keskeltä kivi sisällä 3. Vasen tosi hidas tiukka sisältä sumppuun. Ja vasen tosi hidas uijo. Oikein jarru, oikein serpo tiukka. 3. Pitkä vasen tosi hidas, tiukka aukee. Pidä 3. Lyhyt oikein serpo, tiukka, pidä. Ja vasen tosi hidas sisältä. 2. Lyhyt oikein K. Jarru 3. Oikein serpo tiukka, roiku. 6. Oikein hidas aja. Ja pirun pitkä vasen eri keskeltä kirraa kaiteelta tosi hitaaksi. 5. Oikein tosi hidas menee ja kirraa. Pidä 2. Lyhyt vasen jarru. Oikein tosi hidas. 130. Lyhyt vasen serpo keskeltä 3. Vasen tosi hidas sisältä. Pidä. Ja oikein vasen hidas sisältä jarru. Oikein tosi hidas. Ja vasen tosi hidas kirraa kaide sisällä. 2. Oikein serpo tiukka. 3. Vasen loiva sumppuun. 6. Vasen serpo aukee. 3. Vasen oikein hidas tiukka, kirraa vähän. Heti vasen nopee. Aukee. Jarru oikein tosi hidas, aukee vähän kaide sisällä. Pidä. Ja vasen hidas sisältä. Lyhyt oikein nopea, jarru 2. Oikein serpo tiukka, kirraa vähän. Ja aukee. 6 ollaan perässä. Vasen loiva keskeltä 4. Lyhyt vasen eri. Ja nyppy oikea laita täys, huomio varo. Lyhyt vasen täys 6, vasen jarru 10, oikein tosi hidas, menee ja käännä. Huomio 5. Vasen jarru oikein tosi hidas tiukka. 3. Vasen hidas tiukka aja 3. Lyhyt oikein nopea tiukka sumppuun. Jarru 3, lyhyt oikein hidas aja. Jarru 3, tupla oikein tosi hidas kivi sisällä. Jarru, pitkä vasen serpo takaviisto sisältä. Aukee. 100. Huomio. Oikee. Jarru 3. Oikein tosi hidas. Käännä. 3. Vasen serpo takaviisto sumppuun. 5. Vasen tosi hidas menee ja kirraa. Pidä. Oikein tosi hidas menee, kirraa vähän, käännä. Jatko oikein tosi hidas, käännä. Pidä 2. Pitkä vasen hidas tiukka aukeaa ja kirraa vähän, käännä. 5. Oikee, tosi hidas aja ja pidä. Ja lyhyt vasen K. 5. Vasen jarru, oikee jarru 2. Oikee tosi hidas menee, kirraa vähän kaide sisällä. Pidä. Gauche en plus longue corde et droite 110 plus longue corde mini, sur gauche 130 ouvre
et ferme 140 bons longs sur frein. Pour droite 90 plus long. Et gauche 90 long. Et droite ferme 100 plus long. Moins 2,5 sur Hervaux. Sur gauche ferme 90 plus mi-long. On lève le plus. Non, là c'est bon. Gauche ferme 90 plus mi-long. 50 mètres. Droite 100 mi-long. Sur gauche en plus long. Et droite 110 long tard. 130 mètres. Gauche 100 plus mi-long pas corde. Gauche en plus mi-long pas corde ouvre. Et ferme 100. Ferme 100 sur droite 110 plus. Sur gauche 110 corde. Sur attention droite ferme 90 plus mi-long. Et gauche 100 plus long corde. Et attention droite ferme 100. Sur gauche 110 corde. Sur long droite ferme 90 mi-long. 50 mètres. Droite 110 tôt. Sur attention, gauche ferme 100 long à 120 mètres à la glissière. Et droite ferme 90 plus. 100 long et pas corde. Sur gauche 120 cordes légères, sur droite 100 plus mi-long. Gauche 120 cordes légères, sur droite 100 plus mi-long. 80 mètres. Gauche 110 mi-long. Ouvre et ferme 100 plus. Sur droite 120 moins. Sur gauche à fond corde. Sur attention droite 110. Sur gauche en plus mi-long, pas corde. Et droite 90 plus long. Et gauchis. Et gauche 100 plus long corde. Et gauche 120 moins. Sur droite 110 plus. Sur gauche à fond. Et droite 110 long tard, pas corde. Sur gauche 110 corde légère. Sur droite 124, ferme 90 plus long. Sur gauche à fond. Et gauche 140 moins court fond. Et gauche sur attention 50 mètres. Gauche 143 freins. Pour droite 110 plus auto. Et gauche 135 plus corps de frein. Pour droite 100 mi-long. Plus 2 sur Jean-Marie. Et gauche 120 moins. Et droite 120 plus court. Et droite 120 mi-court sur frein. Pour droite 110 plus long. Ouvre, tourne sur gauche 90 long, corde légère. Ouvre, 80 mètres, attention. Droite 144, ferme 110 plus auto. Et gauche 90 long, corde. Sur droiti, moins 6 sur Hervaux. Sur gauche 110 plus long tard. Et droite ferme 110 plus, ouvre. Et ferme 110 plus. Et gauche 120 bon. Ouvre, long tourne. 60 mètres. Droite 110 long. Plus 2 sur Ogier. Sur gauche à fond, ouvre. Sur attention droite 144 moins. Ferme 110 tard, pas corde. Sur gauche 120 moins mi-long, ouvre. Et droite 100 plus long. Sur gauche frein corde ok. Pour droite 100 taux corde mini. Droite 100 taux corde mini. Et droite 100 mi-long corde mini. Sur gauche 100 long tard corde. 50 mètres. Droite 90 mi-long corde mini. Sur gauche 90 plus corde ouvre. Et ferme 110 mi-long corde. Sur attention droite 124 frein. Pour gauche 60 épingle. Et droite 90 plus long. Sur gauche 120 moins long tard. Sur droite 110 plus. Sur gauche à fond sur frein pour 50 mètres. Droite 90 long tard corde. 50 mètres. Gauche 110 plus corde. Et droite 100 long. Sur gauche à fond. Kolme lynypyn hämää
20, oikein yksi pitkä. 10 varo, oikein yksi yli 2 nypyn jarru. 10, vasen 5. Jatku oikein 3. 20 varo, oikein 2 pitkä kirraa. Pidä 30 jarru. Vasen 7 liukas. 10, nyppy oikein 5. Älä nuppu. Jatkuu vasen 1 yli nypyn. Heti oikein 1. 80. Oikein 5. Älä ahdas pitkä. Sekunti hilsassa edellä. 20. Vasen 4 asfaltilla. Heti oikein 4 jarru. Jatkuu vasen 7 liukas yli nypyn. Heti vasen 1. 20. Nyppy oikein laita. Heti vasen 4 betonilla. Älä pidä. Jatkuu oikein 4 kirraa 5. Äkkiä älä pitkä. 30. Vasen 6 yli nypyn. Hei vasen 6 yli nypyn. 10. Vasen 2 yli nypyn. Jatku oikein 3 miinus. Pirun pitkä kirraa 4 kirraa. 20 yli nypyn. Vasen 4 älä kirraa pitkä. 40. Nyppy vasen 4 älä. 30. Varo, vasen 2, heti oikein 3 miinus yli nypyn. 10 varo. Nyppy oikein 1 jarru, pitkä 10, vasen 6 liukas. Jatku oikein 3. 10 oikein 4 pirun pitkä. Heti vasen 2 yli nypyn, jatkuu jarru oikein 5 yli nypyn. Sekunnin perässä miinuksen. 5 oikein 5 yli nypyn. 10 vasen 6 pitkä yli nypyn liukas. 20. Nyppy oikein 5 pitkä. Heti oikein 2 yli nypyn. Heti varo, vasen 3 miinus pitkä yli nypyn, älä. 10 jarru oikein 6 yli nypyn pitkä betonin lopussa. Siis oikein 6 yli nypyn pitkä betonin lopussa. 20 yli nypyn. Oikein 1. 40 vasen 7 liukas. 20 nyppy oikein 1. 20 varo oikein 4. Älä kivi kirraa, pidä pitkä. Jatkuu vasen 1 pitkä yli nypyn. Heti vasen 3 miinus yli nypyn, hämää älä. Heti oikein 1 yli nypyn, 20 jarru, vasen 4 miinus pitkä liukas. 10, vasen 7 liukas. 20 vasen 1. Heti oikein 3 yli nypyn, kirraa 5 äkkiä, aukee pirun pitkä. 20 vasen 1 yli pitkän nypyn, heti nyppy vasen 5. Heti oikein 2. Pitkä kirraa 5, älä kivi tarkka. 20 vasen 1. 10 oikein 2 yli nypyn. 40 varo, nyppy vasen 5 hämää. Jatkuu. Vasen 2, aukeaa yli nypyn pirun pitkä. Jatkuu oikein 2 yli nypyn. Heti varo, oikein 1 pitkä 20 jarru. Nyppy vasen 7 betonilla liukas. Siis nyppy vasen 7 betonilla liukas. 110. Nyppy oikein 5. 10. Lyhyt oikein 2. Heti varo, vasen 2 yli kirraa 3 yli nypyn vettä pitkä. Heti risteys oikein 5 yli nypyn tosi ahdas. 20 vasen 1 pitkä, älä kivi. 40 vasen 6 pimennossa yli nypyn. 20 oikein 5, älä rumpu.
Oikea eri 3, vasen nopea pitkä tilaa. Huomio 4, vasen eri lyhyt 3, oikea tosi hidas risteys soraa. Tai soralle. Ja oikea 6. Oikea plus pirun pitkä kirraa vähän nypyltä, älä vadi. 6. Vasen helppo pitkä 6. Vasen tiukka ahdas. 5. Nyt odota vasen K aukee, älä. 100. Oikee eri, varo padi. 5, oikee K ahdas. Jatkuu, oikee helppo, älä. 6. Vasen K ahdas, älä. 6. Oikee plus pitkä. 6. Varo padi oikee helppo, 6. Huomio oikee plus pitkä. 3. Vasen tiukka pitkä. Jatkuu. Vasen täys. 150 asfaltille. Vasen helppo tosi pitkä. Ja huomio nyppy oikee eri 3. Vasen plus sisältä. 5. Body. Oikee K. Pitkä älä. Huomio 120. Vasen plus, lyhyt, body vettä. 5. Vasen K pitkä, älä. 5. 150. Oikea eri pitkä, kivet ulkona. Oikea eri pitkä, kivet ulkona. Huomio 100. Oikea tiukka. Tiukka. Ja vasen helppo. 100. Oikea plus, pitkä kirraa kooks. Ahdas. 5. Oikee täys lyhyt. 8. Vasen K, pitkä kirraa ahdas. 4. Oikee helppo. 5, huomio vasen K, pitkä ja nyppy 3, vasen miinus. Soraa. 7. Nyt odota oikee plus suppuun 6. Oikee täys 4. Huomio. Nyppy vasellaka 4. Oikee helppo pitkä. Ja vasen eri yli 3, oikee tiukka. 6. Hidas vasen ahdan risteys soralle aja. Heti oikee tiukka. Ja vasen K pitkä. 2. Hidas oikee pitkä. Ja hidas vasen pitkä. 6. Nyt oikee eri. Pitkä. Ja nyt täys 4. Nyt oikee laittaa 3, vasen eri lyhyt ahdas. 5. Oikee jatkuu, oikee koodi ahdas. Ja vasen helppo yli. Ja nyt 2. Oikee K, pitkä kirraa vähän. 3. Vasen jatkuu, nyt odota vasen plus. 5. Oikee tiukka. Ja nyt vasen miinus. 5. Oikee, nyt oikein pitkä. 121 kivi oikealla. Nyt vasemmalta odota oikein ahdas. 120. Oikein plus yli röykky. 5. Nyppy 4. Nyppy vasen koopilta kirraa. 4. Nyppy vasellaka 10. Oikee K.
7. Oikee plus. 5. Vasen helppo lyhyt 4. Vasen helppo, heti oikee eri pitkä. Huomio 6. Nypyltä vasen miinus. 3. Oikee K. Ja vasen K älä. Ja oikee plus. Ja nyt vasen miinus kirraa älä. 3. Oikee tiukka. 5. Vasen helppo. 5. Nyt täys. 5. Vasen K sumppu. Ja oikee K kääntyy ahdas. 101. Nyt oikee täys. Ja vasen helppo pitkä. 5. Vasen helppo pitkä kirraa vähän 4. On nyppy oikee K. 4. Oikee eri. Heti nyppy vasen plus. 100. Huomio oikee K pitkä ja vasen tiukka pitkä jatkuu yli. Kirraa vähän. 4. Oikee K pitkä. 2. Vasen miinus pitkä aukee. 7. Oikee eri. 5. Oikee plus. Ja nyppy täys. 5-1. Nyppy vasen eri. Älä. 4. Huomio. Oikee plus ja vasen eri yli. 3. Oikee nopea suppu.